Terve. Tässä on tällainen pikainen esittely tästä Jalaksen Drylock kalvomaiharista. Mulla itsellään on ollut kahdet parit näitä ja sitä ensimmäisestä on vähän huonommat kokemukset ja sitten tästä toisesta on vähän ehkä paremmat kokemukset. Et en tiedä oikeastaan, että oliko ne ensimmäiset nyt ihan jotkut hazardikappaleet vai muuten vaan ihan todella huonot. Mutta nyt mä sain takuuseen nämä uudet kengät, niin näissä nyt ei ollut hirveästi ongelmia, mutta sitten erohan tässä on se, että tämä ei ole sama kenkä kuin se aikaisempi, että tätä kalvomaiharjahan on useamman eri tyyppistä, niissä on kaikissa pikkusen eroja. Ja niin kuin tämä kenkä, mikä nyt tässä on, niin on siis pistosuojattu, kuten merkistä näkee, ja taisi olla staattisesti suojattu. Ja Drylockin kalvohan siinä on, että periaatteessa vähän niin kuin Coretex-kenkä, vettä pitävä kalvo. Tämä on aika, no sanotaan, että ihan mukava kenkä jalassa pitää kyllä. Että tässä on tosi hyvin joustava tälle pohja, mukava kävellä, mukava nopea kävellä polkuja tietää. Sitten tässä on aika hyvä tämä sivujäykkyys, yllättävän hyvä pito, mikä pysyy myös kovallakin pakkasella. Erilaisissa pinnoissa, esimerkiksi märällä kalliolla juurakossa ihan tyydyttävä pito, vaikka tämä on aika tällainen suhteellisen minimalistinen pohja verrattuna esimerkiksi tuollaiseen johonkin järempiin Vibran pohjiin. Pohjasta ei ole hirveästi valittamista, että pitäisi kuulemma kestää 300 celsiuksen, jos taapertaa nyt vaikka sitten kuumalla asfaltilla, niin ei ihan nyt kengät sulaa. Tämä on nyt sitten vähän se kehittyneempi malli, että just nimenomaan, että pohja on pistosuojattu. Ja sitten tämä kärkiosa tässä on tällaisen tavallaan kärkisuojan takana. Että tässä on tämä sama pohjamateriaali tulee saamattomasti tänne niin kuin kären päälle. Eli tämä nyt on huomattavasti parempi kuin se alkuperäinen, mikä mulla oli. Koska en mä tiedä näkyykö tämä, mutta tuossa niin kuin alkaa näkymään, että miten pahasti se niin kuin kuluu. Että tuossa on nyt suksen siitä, että on pikkusen hangon ja menee niin kuin tosi helposti tämä nahka pahan näköiseksi. Siinä niin kuin on miinusta. Muuten aika siistin näköinen kenkä. Sitten varsi on suunnilleen 24 senttiä korkea, mikä no teoriassa riittäisi ihan mihin tahansa. Mutta sitten tämähän on sössitty tässä kenkämallissa ihan kokonaan tämä varsi, että kieli loppuu periaatteessa. No olisiko tämä nyt 6-7 senttiä? Ehkä enemmänkin, ehkä 8 senttiä kengän yläosan alapuolelle. No, sehän tarkoittaa, että sitten, että vesihän tulee suhteellisen helposti sitten kielen välistä kenkään, että kalvohan loppuu sitten tohon noin, että ihan ymmärrettävistä syistä yläosa on vaan sitten pehmuketta. Et nyt isommat miinukset mulla nyt on tässä se, että jos vaikka onnekin suolet tai isompia puroja lähtee ylittämään, niin ottaa huomioon, että tämä nyt ei mene ihan ylös saakka, ettei sitten ihan sukat mulja sen takia. Sitten täällä on tietenkin ihan tällainen lenkki, mistä saa helposti vedettynä jalkaan. Samoin tässä on niin kuin hyvä nyt itse asiassa nämä hakaset, mistä nämä nauhat menee läpi, että nämähän on laakeroitu. Et tosi nopea vetää sitä nauhat kireelle. Täällä on kunnon lukot, mitkä myös oikeasti sitten pitää, toisin kuin jossakin kengissä. Muutenkin nauhat on sellaiset, että pysyy yhdellä solmulla hyvin kiinni. Että, siinä mielessä ihan hyvä tämä nauhoitussysteemikin tässä. Hirveän mukava kenkä jalassa, ei ole niin kuin siinä mielessä hirveästi valittamista. Kalvo toimii suhteellisen hyvin, mutta jalat kyllä ainakin mulla hikoaa. Jonkun verran sitten, että verrattuna niin kuin tosi hyvin vaelluskenkiä tai nahkakenkiä, että parempikin ihan se aina voisi olla. Mutta se mikä tässä vielä on, että kun tämä on turvajalkinen, niin tässähän on alumiininen tämä kärkiosa, eli mikä menee tästä tänne. Ja kuten sanoin, se on alumiiniin, jos tippuu tavaraa varpaalle, se kestää, mutta mikä myös siinä on hyvä, että jos käyttää näitä nyt vaikka hiihtokenkinä, tai lumikenkien kanssa, niin uudemmat sitä, että menee tosi hyvin näihin kiinni, kun näissä on nämä vahvikkeet tuossa kädessä. Sitten jos joku epäilee, että onko sitä mitään haittaa kylmällä pakkasilla, että siinä on alumiini eikä jotakin muovihässäkkää, niin en ole itse huomannut, että
se kylmä siitä hirveästi hohkaisi läpi. Että se on niinku vaan ihan plussaa, että se on kunnon alumiini, niin kestää vähän kunnolla. Sitten mikä näissä on aika hyvää, näissä on todella hyvät pohjalliset. Jotakin FX-kakosia, näitähän sai ihan irrallisena, että mulla on pari hankittu tällaista ihan varalle sitten juoksukenkiin ja muihin kenkiin, mitä mä käytän, että näihin mä tykästyn, että ne on tosi hyvä tämmöinen kuppimainen, hyvin joustaa. Kaikki puolin ajateltu, ei hirveästi kerä itsensä nestettä, kuivuu nopeasti. Sitten itse vuorihan tässä on sellainen, että jos tämä nyt märäksi saa, niin kyllähän se tietenkin sitten kuivuu tosi pitkään, että kuten mainittu, niin tämähän on taitaa olla tästä kenkämallista nyt se hypomallisin, mikä mulle tuli takuuseen. Mulla alun perin oli tästä aivan se perusmalli. Ja se perusmallihan nyt on sitten sellainen, että siinä ei ole metallista kärkeä tässä kärjen päällä, tai kärkisuojaa tässä kärjen päällä ei ole tätä kumisuojusta. Ja sitten siinä ei ole pistosuojauksia, ei ole muistaakseni staattista suojaustakaan. Ja niin kuin sen kanssa mulla oli tosi paljon ongelmia, että mulla oli 6 viikkoa ne. Ostin uutena 6 viikkoa, kävelin, josta 5 viikkoa oli sisänä joo, suunnilleen silleen, että parinkympin lenkkejä, suunnilleen hiekka- ja asfalttitietä pitkin, ja sitten lähdin mettään 9 viikoksi, niin metässähän ne laukasi ihan saman tien, eli niissä oli ihan todella isoja ongelmia sitten kaavan kestävyyden kanssa, plus sitten se, että tämä no niissä oli se, kun niissä tätä suojusta, että jos periaatteessa sitä suojaamatonta kenkää niin potkii kiviä juurakoihin, että ne sattuu kävellessä aina välillä tekemään, niin siis nehän kumpikin kenkä repeäs käreestä auki, eli se, että en mä tiedä, että kuinka valmistusmetodit on ollut huonoja, että onko vaan yksinkertaisesti huono päivä tekijällä vai mikä siinä oli, mutta vähän se käsitys mulla oli, että jos kumpikin kenkä laukee samalla tavalla, niin ei sitten enää mene ehkä sattuman piikkiin. Että nämä kengät ei ole kyllä niin kuin mun käsittääkseni ihan maastakäyttöön tarkoitettu, että niihin ei kyllä, siihen kyllä yhtään sovellu. Eli se ongelma oli se, että se tästä kärjestä lähti tämä periaatteessa tämä sauma auki, josta se puski veden, siis tämän nahan ja kalvon väliin. Ja sehän kerääntyi sitten sinne ihan siis periaatteessa, jos laittoi sitten vaikka puroon upotti kengän, niin sen tunti, että tämä periaatteessa on kalvon takainen täytty veellä, jonka jälkeen väkisin ehkä se puskee täältä sitten jostakin aina raosta sen tuonne kenkään sisään. Toiseksi oli sitten se, että kalvohan oli sitten siis tuollaisen 6 viikon käytön jälkeen jo kulunut puhki useammasta kohtaa, joka itse käytin tuplasukkiin, kun ajoin sisään näitä. Että ihan käsittämätöntä, miten niin huonosti pystyy kengät kestämään. Ja se oli niin kuin silleen, että täältä sisäpuolelta se puski siis kummaltakin sivulta, kantapäältä niin kuin sivusta plus tätä kärestä. Et niin kuin, se oli ihan täyttä kuraa se kenkä muutenkin, siis alkoi täältä aukeaa saumat ympäri kenkiä, että mä en tiedä sitten, että mikä niissä oli vialla. Valmistaja sanoi, että takuuseen menee ja sai vielä lähettää valmistajan piikkiin, ne valmistaja maksoi postimaksut ja aika nopeasti jalaksen takuu toimii. Siitä kyllä ihan plussaa, että jos kengät menee rikki, niin saa nopeasti uudet. Ja sitten sieltä tuli vastauskirje, että meni tuotekehitysosastolle vissiin palautetta kenkien rakenteesta, mutta enpä nyt sitten tiedä, että jos sellaisen käyttöön kenkiä käyttää, mihin niitä nyt ei välttämättä ole suunniteltu, niin no, kuitenkin siis armeijan mallinen kenkä, että aika identtinen Suomen armeijan tai 05-kengän kanssa, että olettaisin, että sellaisia kenkiä saattaisi ihmiset ostaa, jotka nyt sattuu tällaisia mettäjuttuja harrastamaan, että vähän ehkä kyseenalainen, niin kuin, jos nyt ei oikeasti kestä sitten. En tiedä, onko muilla ollut ongelmia, koska no, kovin moni ei ole näistä avautunut missään netissä, että paha mennä sanomaan. Minäpä nyt avaudun, koska ajattelin, että se, että jos nyt lähtee näitä hankkimaan, niin tämä on työkenkä, tämä on kuitenkin suhteellisen edullinen, että tämä parempi malli on ehkä jotakin sitä, onkohan tästä 40. Ja tässä on pistosuojaus on ihan ehdoton, sanoisin niin kuin melkein niin kuin kaikkien toimintaan, että se ei ole mitään haittaa, plus sitten tämä kärkiosa tässä on sen verran jykevää, että
ilman muuta tämä varsinkin, jos potkii nyt vaikka menee autoja ostamia, menee potkii renkaita, niin ei vähän mene kengät rikki. Sitten just tässä siinä, ne kengät, mitkä meni rikki, just tämä nahan rikkoutuminen. Mä kävin pari kertaa ampumaradalla, ampuu makuasennosta, niin kun se tässä ei ole tässä päällä periaatteessa mitään suojaa. Että jos pitää kenkää niin kuin tälleen, niin on niin kuin kun ammuskelee, ja jos siinä on vaikka suoraa tai muuta tällaista, niin tämä nahke meni tosi helposti niin kuin tosi pohan näköiseksi. Että niin kuin siitäkin miinusta. Tässä on sama juttu tässä kengässä, että näin saa niin kuin tosi helposti tämän nahan niin kuin rikki. Mutta tietenkin lankkii pintaa, käyttää gorelankkia, niin kyllähän se ihan nätin näköinen, että tässäkin näkyy, että kiiltää, vaikka ne on ihan pari viikkoa hoitanutkaan. Mutta sellainen arvostelu.